Pienen sekoilun jälkeen olikin aika sitten tehdä kotitöitä. Kotitöiden jälkeen ajattelin mennä käymään suihkussa. Tämän jälkeen, kun olen pessyt miehekkään meisselini, ajattelin nousta vielä illan lopuksi vaimon pimpin päälle ja tehdä, mitä miehen kuuluu. Ja sen jälkeen katselin hieman dokumenttia, jonka jälkeen menen nukkumaan. Eipä tässä tämän kummasempia. Ei muuta kuin hyvää yötä.